Hyvä tsemppiä, hyvä vauhti. Nyt viit. Kaikki kunnossa. Hyvä tsemppiä. Kärjessä kiinni. Hyvä vauhti, hyvä vauhti. Ei oo alta minuutti tosiaan. Hyvä meno, kärki on ihan minuutin sisällä, et otta kiinni. Minuutin päässä kärki. Hyvä vauhti. Tosi hyvä vauhti. Tsemppiä. Hyvä vauhti. Hyvä vauhti. Tärkitään en ole tässä mukana. Tätä vauhtia vaan. Siinä on ensimmäinen nainen, johtaja. Hyvä vauhti. Tärkitään en ole. Kaikki hyvin. Naisten kaasi kulkee. Ei oo monta edellä. Hyvä vauhti. Kärki lähempänä. Punavalkoiset merkit. Tarkasti, mutta pitää samaa vauhtia. Tuossa tonne ylös, että on vaan hyvä meitä. Sitä kuusi minuuttia kärkivedellä.
No, siellä seuraavalla kyllä. Mä oon vähän pettynyt, siellä on monta naista ennen ja kaikki että. Ei oo peipi ole eikä mitään. Mitä Sakari, tippuuko se kyydistä? Mä jää. Joo, ja pitää hyvin. Te olette kyllä mun mielestä vähän huonossa kunnossa, kun sieltä on mennyt niin paljon huonommassakin happessa olevaa porukkaa läpi, että... Vauhti. 47 minuuttia kärkeen, ei paha. 3 minuuttia. Ja otettiin kiinni. Hävisi 50. Joo, joo. Ei paha, sinne vaan. Naisten 25 parhaassa tällä hetkellä.